Lähetyksen alussa arvioitiin presidenttiehdokkaiden puhelahjoja, mutta kyllä ne osaavat nuoretkin. Kyllä osaavat. Se tuli ilmi Tampereella rekrytointimessujen videobaarissa, jossa nuoret saivat minuutin aikaa puhua itselleen kesätyöpaikan Särkänniemen huvipuistoon. CV-videobaarissa kamerat pyörivät tänään lähes taukoamatta. Tarkoituksena oli esitellä itsensä työnantajalle minuutissa. Mun luonne sopii kanssa tosi hyvin tämmöisiin asiakaspalvelutehtäviin. Se oli vähän jännittävämpi tilanne, mutta kotona jos tekee videon, niin on varmasti tosi hyvä tapa rekrytoida ja lähettää videoja. Siinä saa sitä omaa persoonaakin sitten esille samalla. Miten vaikea tuo minuutti tavoitteena on? Se tuntuu jotenkin hirveän pitkältä ajalta, mutta kyllä mä uskon, että minuutissa ehtii kaikki tärkeimmät asiat kyllä sanoa. Mun mielestä tää on ihan mielenkiintoinen uusi juttu, että kauheastihan se jännittää tuossa noin, kun pitäisi joku video tehdä itsestään ja sitten on, mitä mä nyt sanon. Ja mun mielestä ihan hyvä idea tämmönen. Pitäisi enemmän käyttää näitä. Toivottavasti ei yleisty. Särkänniemi palkkaa leipiinsä tänäkin vuonna 500 kesätyöntekijää. Hakemukset on välillä niin samanoloisia kaikilla, mutta se persoona, mitä me haetaan, hyviä tyyppejä, niin me halutaan ne hyvät tyypit esille näillä videoilla. Tuleeko tällä hakemuksella työpaikka, mitä uskot? Toivottavasti tulee, nimittäin sitten ollaan aika pahassa pulassa, jos ei tule. Kyllä se tulee. Kyllä minä ainakin palkkaisin. Se tulee vaikka telkkarista se työpaikka sen perusteella. Tulosruudusta. Seuraavana kesänä. Näin juuri. Sääennuste tämän jälkeen Miinalta ja sen perään sitten Teemun tulosruuta. Näkemiin. Näkemiin.